Terve. Mä oon Sorax ja mä oon täällä kenkäosassa laittanut uusia kenkiä ja joo. Mä yleensä laitan nää tonne Mystic Glitcher-kanavalle, niin tän mä päätin laittaa sitten tänne mun omalle kanavalle. Kyllä mä muuten lisäilen, mutta en mä nyt tätä nyt jaksa laittaa, niin tää on nyt pääsääntöisesti mun omalla kanavalla. Eli mun pitäisi etsiä jotain omia uusia kenkiä. Ei siis näiden tilalle, vaan shit, mä en yhtään muista. Ja miksi mä ihmeessä hemmetit. Joo, no on siinä kengät. Niin. Eli siis mun pitäisi etsiä talvikenkiä, ainakin ensi vuodeksi, ja nyt vielä, ehkä kuukauden 2, kun on vielä lunta, ehkä vähän yli kuukauden vielä lunta, niin en mä tiedä, ei täältä enää löydy kyllä yhtään mistään mitään, mutta ihan sama, ei voi mitään, mutta tämmönen päivitys kiinnostava. Nyt täytyisi ehkä uusia farkkuja katsoa, mutta ei niitäkään näyttänyt tuossa olevan, eli täytyy varmaan huomenna kädenkumpas katsoa. En tiedä, on kyllä sen verran poikki, että mutta yhdeltä pääsee huomenna, niin sieltä mä voin siellä katsoa sitten niitä farkkuja. Joo, tämmönen päivitys, kiinnostava juttu, joo, ei tässä mitään muuta. Ja mä mietin, että jos mä aloitan omat vlogini, niin ei se meikään sinne Sorax Vlog Channel, koska se on muutenkin englanniksi näin, ja katsoo missä vaiheessa mä toisille sinne joku pro-meininki official laitan pelivideoita, mutta katsoo nyt sitä sitten. Mä laitan tänne aloitan itse niitä, jatkan pelivideoiden tekemistä ja jotain omia vlogeja jossain vaiheessa, mutta kyllä mä sinne Mystic Glitcherillekin lisäilen sitten aina tarpeen mukaan. Mutta nyt en oo pystynyt, koska kone takavarikoitiin. Mutta mä yritän tän kautta pistää niitä. Mutta joo, eipä tällaista mitään muuta kiinnostavaa oo. Saatte nähdä paljon sotoja kenkiä. Ja nyt ostamaan ehkä jäätelöä, pizzaa, limpparia. Katsoo nyt. Joo, sanoin, että